Ja katsotaanpa sitten seuraavaksi nuo lopulta SST. Oikein hyvää päivää sinne ruutujen toiselle puolelle ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Tänään tutkailemme Asuksen AMD Radeon RX 6700 XT OC Edition näytönohjainta. Ja katsotaan vähän minkä näköinen laitos tämä on ja ryykätään siihen vielä kone sitten ympärille. Ja aloittakaamme tämän tarkastelun nyt AMDn ominaisuuksista ja ensi alkuun puhutaan Smart Access Memorysta. Tämähän mahdollistaa sen, että prosessorilla on nyt pääsy näytönohjaimen koko muistiin kerralla ja tällä saadaan jopa 16% hyöty pelistä riippuen. Ja tämä ominaisuus on nyt 6000-sarjan näytönohjainten sekä 5000-sarjan prosessorien välillä. Ja nyt myös päivityksen myötä tätä tukee myös 3000-sarjan prosessorit. Ja toisena ominaisuutena AMD Radeon Boost, mikä skaalaa resoluutiota pienemmäksi kameran nopeissa liikkeissä. Ja tällä saadaan jopa 38% hyöty. Tämä on toki peliriippuvainen ja peli vaatii sitten tuen tälle ominaisuudelle. Ja nämä kaikki hienoudethan ovat nyt mahdollisia, koska meillä on tämä uusi PCIe-4-väylä. Kun täällä katsomme datasta, niin PCIe-4 on kuin 3, mutta yhden suurempi. Kiitos näistä muistiinpanon tekijälle. Mutta tarkoittaa ne myös sitä, että siellä on tuplasti enemmän kaistaa tuohon PCIe-3 verrattuna, joten siellä on melko paljon tilaa sitten liikutella dataa edestakas prosessorin ja näytönohjaimen välillä. Ja nyt otetaan tämä näytönohjain sitten pois täältä paketista ja katsotaan hieman miltä se näyttää. Fui. 6 hours later. Sieltä, okei, okay. Oi kolisee, otetaan paketti ulos. Siitä otetaan pakettia auki. Noin. Vähän sieltä pehmustetta, pistään se tuonne jemmaan. Miten mä ton tein? Ennen kuin tutkimme tätä itse näytönohjainta, niin otetaan täältä pohjalta tämmönen pieni kansio, mistä löydämme. Oho! Täältä on tämmönen pieni kansio. TUF Gaming tuoteperheen mainoskortti. Speed Setup. Ja jonka sisältä löytyy muuten paljon lisää kaikkea uutta. Mutta on Speed Setup, jonkinnäköinen Setup Guide, lärpäke. Sitten on tuttu puttu Warranty Card, eli takuu lärpäke. Niin, eli täältä löytyy tämmönen Certificate of Reliability -lappunen. Mikä nyt sitten kertoo, että täällä on mitkä komponentit täällä on tässä näytönohjaimessa ja niitten sitten tuo sertifikaatti tälle reliability. 6 hours later. Siis tämmöinen, joka takaa tämän toimivuuden sertifikaattilappu siitä. Kylläpäs tämä oli nyt hankala. Lisäksi on thank you-kortti, kun olet hankkinut Asuksen näytönohjaimen. Pistetään paketti kiinni. Ja siellä on sitten näytön ohjain. Kaikki tulee takas. Ja siinä kun näytön ohjain lepää nyt kämmenilleni, niin ensi alkuun tämä huomio kiinnittyy tähän tuhdin kokoiseen jäähdytysrivastoon, mikä paistaa tuolta välistä. Täältä löydämme 3 kappaletta DisplayPort-paikkoja sekä yhden HDMI-paikan. Tältä sivulta 2 kappaletta 8 pinnin virtajohdon paikkaa sekä jonkinnäköinen RGB-elementti ja backplate, missä lukee TUF Gaming. Ja näytönohjaimestahan löytyy 12 gigaa muistia, eli sen ei ihan heti pitäisi loppua kesken. Ja tämähän on tarkoitettu tuohon 1440p-pelailuun, eli VQHD-pelailuun. Ja käydäänpäs läpi sitten nämä muut buildiin tulevat komponentit. Tuosta ensimmäiseksi Intelin M2 SSD 1 tera. Corsair Vengeance RGB Pro 2x8 gigan kampoja, eli yhteensä 16 gigaa. AMD Ryzen 5 5600X prosessori. Virtalähteeksi Asuksen ROG Strix 750 wattia. Jäähyksi AIO
Asus ROG Strix LC240. Emolevy Asus Prime X570P. Beep, boop. Ja koteloksi sitten lopuksi, missä täällä lukee tuolla, Asus TUF Gaming GT301. Seuraavaksi noudamme hovikasaajamme tuolta nurkista lepäämästä ja rupeamme sitten hommiin.